niin, morjesta vaan kaikille, mitä kuuluu? Se on Extremeetus täällä. Ja tää on ensimmäinen video, missä mä puhun. Sukigabri. Niin joo, missä mä puhun. Avataan nää chestit tässä. Mä alkas. Nyt. Okei. Epikki. En mä tuolla tee mitään. Damn, my name is Miten tonne kallis? Decker. No, kaikki ihan hiton kalliita. Eiköhän mä tätä. Mennä tällä. Mennään battlaamaan. Oho. Noin. Nyt ei oo äänitystä kohdalla. Come on. Noniin. Siinä lähti yksi. Siihen noihin kaikki isketään. Noin. Ei. Kun on spavnidekki. Mä oon pelaamassa samalla. Tai no en mä vielä oo, mutta laitan täällä tätä peliä valmiiksi. Noin, nyt se on siinä valmis. Bang! My name is Bam. Ei, miksi mä se tohon pisti? Ei saa paljon yhä. Siis tää jätkä ei voi olla tosissaan. Mä haluan pistää ton tohon, koska ei se kumminkaan ehtis mennäkään kauas. Ei! Yksi isku. Mut joo, näissä videoissa saattaa tulla 1, 2 tai 3 matsia. 10 tilan spesiaalista tulee sitten 3 matsia, jos mä saan 10 tilaajaa. Mutta joo. Se oli Extremeetus täällä. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Me nähdään seuraavassa videossa. Moro!